nyt on back to school aika, eli suurin osa teistä on varmaan mennyt takas koululle. Kertokaa muuten tonne kommentteihin, millä luokalla meette. Ja mun koulu alkaa onneksi vasta ensi kuussa, joten mulla on vielä aikaa chillailla. Musta tuntuu, että suurin osa mun seuraajista on 0-2, tai musta tuntuu, että se on niinku keski-ikä mun seuraajista. Ja nyt mun pikku 0-2 menee lukioon, mukaan lukee mun pikkusisko, joten mä kelasin antaa teille vähän tällaisia vinkkejä. Lukiovinkkejä, miten pärjätä lukiossa, ja tätä videoa pyydettiin yllättävän paljon. Mä toivon, että nämä vinkit on hyödyllisiä, sillä mä itse valmistuin 2 vuotta sitten, joten mulla ei ole niinku tuoreessa muistissa nämä asiat. Ja muutenkin opetussuunnitelma on vaihtunut, ja esimerkiksi mun pikkusisko, se hankki läppäri nyt, koska vissiin vaaditaan kai, että pitää hankkia joku läppäri. Koska niin kuin YÖ-kokeet on nykyään sähköisiä ja muutenkin kurssit on digitaalisia ja kaikkea tuollaista, mitä mulle ei siis ollut. Joten nämä mun vinkit saattaa olla tällaisia old school. Ja jos mä sanoin jotain väärin, niin älkää vihatko mua, vaan kirjoittakaa mieluummin tonne kommentteihin, mitä mä sanoin väärin ja kertokaa, mikä on oikein. Mut joo, mennään nyt näihin vinkkeihin. Jotta sä pääset lukiosta läpi, niin sun pitää suorittaa 75 kurssia 3 vuodessa. Mulla oli itse asiassa lukio 4-vuotinen, niin mä tein tämän kaiken 4 vuodessa. Mutta niin, 3 vuodessa tarkoittaa sitä, että 25 kurssia per vuosi. Ja mä suosittelen siis sitä, että suoritatte niinku ekoina vuosina enemmän kursseja kuin sitten vikana vuotena, abivuotena, sillä silloin sulla on niinku YÖ-kirjoitukset, joihin sä haluat panostaa, ja muutenkin ehkä sulla on työ, johon sä haluat mennä, niin sit sulla ei ole niin paljon aikaa. Joten sen takia mä suosittelen, että ekana vuotena on paljon kursseja, tokana vuotena ehkä vähemmän, ja sitten abivuotena on vähiten. Ja muutenkin sulla on paljon enemmän motivaatiota tällä alussa, koska sit lopussa saat vähän ehkä kyllästynyt, että lukio. Niin suosittelen siis niinku jakaa tolleen niinku epätasaisesti. Ja mä siis suoritin vähän liikaa kursseja. Mä suoritin yhteensä tasan 100 kurssia lukion aikana. Kun mä aloitin lukion 3., niin mulla oli jo heti syksys niinku kaikki 75 kurssia täynnä. Ja esimerkiksi abivuotena musta tuntuu, että mä en edes suorittanut kuin ehkä maks 10 kurssia koko vuoden aikana. Mikä on aika vähän verrattuna siihen, miten paljon mä suoritin sitten lukion alussa. Joten susta, no mä en siis sano, että susta tulee laiska, mutta mä vaan sanon, että susta saattaa tulla vähän laiskempi vuosien myötä. Muutenkin lukion vikana vuotena sä oot tyyliin täysikäinen, sä haluat ehkä mennä bilettää, sulla saattaa olla työ ja sitten on kirjoitukset, niin sulle ei välttämättä oikeasti ole aikaa tai sä et niinku halua tehdä asioita. Ylioppilaskokeet kuulostaa varmaan tosi pelottavalta ajatukselta, mutta onneksi, koska lukio kestää 3 vuotta, niin sä pääset pikkuhiljaa siihen ylioppilasmoodiin. Esimerkiksi mun mielestä YÖ-kuuntelut kuulosti ihan kauheilta asioilta. Se, että sun pitää kuunnella ja sit kirjoittaa vastaus, kuulosti ihan kauheilta asioilta, mutta siihen sitten oppii, koska koko ajan mennään niin kuin lukiossa sellainen kohti ylioppilaskirjoituksiin, niin sä et tuu missään mitään niinku sellaista niinku tärkeää asiaa. Se on ihan fine, jos et tiedä heti lukion alussa, mitä sä haluat kirjoittaa sitten abivuotena YÖ-kokeissa, sen sitten tajuu ehkä vähän myöhemmin. Ja se on ihan fine, jos et tiedä lukion aikana, miksi sä haluat aikuisena, mikä on sun unelma-ammatti. Mä en vieläkään ihan oo varma, mitä mä haluan tehdä, ja mä oon jo siis suorittanut lukion. Niin, that's fine. Joillakin saattaa olla ongelmana, että haluuks pitkän matikan vai lyhyen matikan, koska on siinä välissä, että on tosi hyvä lyhyessä matikassa, mutta sitten saattaa ehkä olla vähän surkeampi pitkässä matikassa, niin sit sä et tiedä kummalle kurssille sä meet. Niin mä sanoisin sen, että muistakaa se, että sä voit aina siirtyä pitkästä matikasta lyhyeseen, jos et sä osaa pitkän matikan juttuja, jos susta tuntuu vaikealta. Mutta sä et voi koskaan siirtyä lyhyestä matikasta pitkään matikkaan, joten se kannattaa muistaa.
Älykkää on tosi tärkeä, koska sehän on pakollinen meille kaikille. Ja mä muistan, kun mä olin lukio ekalla ja sitten aika nopea sano tyyli, että sitten YÖ-kokeissa sun pitää kirjoittaa näin monta sivua ja sulla on 6 tuntia aikaa kirjoittaa yksi essee. Mä olin ihan sillä lailla paniikissa, koska mä olin sitä aikaisemmin yläasteella kirjoittanut jonkun esseen sillä lailla, että siinä on yksi sivu vaan sitä tekstiä. Ja nyt mä sitten kuulin, että pitää kirjoittaa jotain 6 sivua. Mulla tuli sellainen fiilis, että en mä tuu koskaan oppii kirjoittaa niin pitkästi. Mutta ajan myötä sä opit, siis äikä sä oppii sillä lailla pikkuhiljaa, että sä et niinku opi heti ne kaikki asiat, vaan kokemuksella oppii, eli siis kirjoittamalla oppii, kannattaa lukea kirjoja, koska siinä sä niinku näet, tai niinku näet asioita ehkä monipuolisemmin. Tai miten mä voisin sanoa ton? Sun kirjoitustaito kehittyy, kun sä luet kirjoja. Ja suosittelen aina sitä, että kun sä kirjoitat jonkun esseen ja palautat sen opelle, niin sitten kun ope palauttaa sen tekstin takaisin, niin kato, mitkä sun virheet on. Onko sulla niinku kieliopillisesti paljon virheitä vai onko sun niinku se teksti tosi tylsä, pieni vai niinku mitä sä et osaa ja sitten opi niistä virheistä. Itse asiassa tämä asia koskee kaikkia aineita, matikassakin ja historiassa ja kaikessa. Tää on yksinkertainen vinkki, mutta silti muista tehdä läksyt ja muista tehdä ne huolellisesti. Et mieluummin et tee läksyjä, kun se, että sä teet hutasten ne miten sattuu, koska silloin sä et opi. Ja jos et sä osaa tehdä läksyjä tai sä oot yrittänyt tehdä, mutta sä et ole osannut, niin sit seuraavalla tunnilla kysyt opettajalta apua, että miten tää on tehty tai miten tää tehdään. Niin sit sä opit jotain. Lukiossa ei muutenkaan kai mun muistaakseni vahdita, että ootko sä tehnyt läksyt, eli sun ei ole pakko tehdä läksyjä. Mutta tosiaan se ottaa sitten myöhemmällä ajalla, esim. Kun sulla on joku koe, niin sit sä muistat, kun sä oot tehnyt niitä läksyjä, sä muistat, ai niin, tää oli tällai ja tällai. Mut jos et sä oot tehnyt läksyjä, etkä myöskään kuuntele tunnilla, niin sit sun tää ennen kokeet lukee hirveästi koko kurssi läpi, koska sä et ole kuunnellut, etkä ole tehnyt läksyjä. Joten suosittelen kuunnella tunneilla. Jos et sä tiedä jotain asiaa, niin uskalla rohkeasti kysyä opettajalta, vaikka se saattaa olla vähän sellainen pelottavaa kysyä kaikkien edessä, että mikä on tämä, niin silti uskalla kysyä, sillä sitten kun opettaja antaa vastauksen, niin sit sä tiedät sen. Koska sit jos et sä tiedä jotain asiaa ja sit mennään eteenpäin, sit sä jäät jumittaa siihen, edelliseen asiaan, esim. Matikassa se on tosi huono juttu, jos sä tiedät jotain yksinkertaista asiaa ja sit siirrytään vielä vaikeampiin asioihin, niin sit sä et pärjää niissä vaikeissa asioissa. Ja tärkeetä on se, että sä et niinku opettele ulkoa vaan, sä niinku, tai siis opettele ulkoa kans, mutta sä niinku sisäistät asiaan, se on oikeesti tosi tärkeetä. Mulla on käynyt monta kertaa sillä lailla, että mä oon opetellut jonkun asian ulkoa, enkä välttämättä edes tiennyt, mikä se on. Ja sit jälkeenpäin se juttu ei jää muistiin, koska mä en oo sisäistänyt sitä asiaa. Mä en tiedä, onko se enää lukiokirjoja. Musta tuntuu, että kaikki jutut on mennyt digitaaliseksi, että on digitaalisia kursseja. Mutta jos on lukiokirjoja käytettävissä, niin kannattaa ostaa ne käytettynä, koska ihan uudet kirjat maksaa ihan sikana. Niin mä ainakin kävin Jamerassa ihan sikana. Se on siis sellainen kirjakauppa ja siellä oli myös käytettyjä kirjoja, niin mä tosi usein ostin käytettyjä kirjoja. Tai sit sä voit ostaa viime vuoden lukiolaiselta, tai siis jos sä oot nyt lukion ekalla, niin sit sä voit ostaa lukion tokaluokkalaiselta sen kirjoja. Se on halvempaa. Ja sitten kannattaa panostaa sellaisiin aineiden kirjoihin, mitä sä aiot sitten kirjoittaa YÖ-kokeisiin. Mulle oli tosi tärkeetä, että mun matikan kirjat oli niinku... mä ostin ne käytettyinä, mutta sillä lailla ne on tosi hyvä kuntoisia. Kun taas mä en ensin kirjoittanut historiaa, niin mun historian kirjat oli sellaisia kauhean huonossa kunnossa ja ne oli tosi halpoja, kun mä ostin. Tää on niin klisee, mitä mä tuun sanoa, mutta nauti jokaisesta hetkestä, kun oot lukiossa, sillä aika menee tosi nopea. Vaikka se kuulostaa siltä, että
3 vuotta on pitkä aika, niin ei se ole. Se menee oikeasti super super nopea. Ja kannattaa nauttia jokaisesta hetkestä, koska myöhemmin sä tuut kaipaa niitä hetkiä. Esimerkiksi mä kaipaan matikan tunteen. Musta on aina puhun liikaa matikasta. Mut mä tykkäsin matikan tunneista, vaikka ne oli sillä lailla väliin ärsyttäviä, kun ei osannut derivoida tai oli niinku kouluun 8-5 ja vikana oli just jotain fysiikkaa, niin silti niinku tällään jälkeenpäin mun mielestä ne tunnet oli kivoja. Kannattaa tanssia vanhat, vaikka sulle ei oo pari, niin kannattaa silti tanssia ne. Sä voit löytää parin sillä alemmalta luokalta. Esim. Mun pari oli mua 2 vuotta nuorempi ja meistä tuli sitten kavereita, ollaan edelleenkin tosi hyviä kavereita. Ja penkkarit on tosi kiva kokemus, kannattaa osallistua kaikkiin tollasiin juttuihin. Ja joo. Musta tuntuu, että tää koko video on yksi iso sekamelska, koska mun ajatukset jotenkin ei vaan pysy kasassa, vaan mä oon sillä aina mun pitää puhua tosta aiheesta ja eikö tosta aiheesta ja mut joo, jos te ootte käynyt jo lukioon tai ootte niinku käynyt 2 vuotta jo lukioon, niin voitte laittaa teidän vinkkejä tonne alas, sellaisia mitä mä en oo maininnu. Ja kertoo teidän lukiokokemuksesta. Ja jos te ette ole käynyt vielä lukioon, niin aiotteko käydä lukioon, koska eihän kaikki käy lukioon. Jos te haluatte lisää opiskeluaiheisia videoja, niin laittakaa peukut ylös. Mä kelasin tehdä opiskeluvinkkejä videoon, koska siis mä oon tosi pitkään halunnut tehdä sellaisen videon, mutta mä en ole vaan koskaan niinku saanut aikaiseksi tehtyä tällaista. Mä en tiedä miksi, mutta nyt mä oon kerännyt kaikki vinkkejä ylös. Ja tänä syksynä sit pitäisi tulla sellainen kunnon kiva opiskeluvinkkivideo. Ja joo, nähdään sitten seuraavalla videolla. Bye bye!